Suomessa on satapäin ennustajia ja selvänäkijöitä, jotka väittävät olevansa oikealla asialla. Monet heistä tekevät isoa bisnestä. Kävimme tapaamassa yhden heistä. Turussa tänä viikonloppuna asiakkaita tapaava selvänäkijä Paula Koras uskoo vahvasti asiansa. Hänen mukaansa selvänäkijäksi ei voi opiskella, koska se on syntymälahja ja aistimus, joka välittää aivoista tietynlaista herkkyyttä. Mutta kuinka asiakas voi luottaa hänen neuvoihinsa? Se, mikä minulla on kokemusta nyt, että mä oon tehnyt tätä ihan työkseni 25 vuotta lähes, niin, ja mulla on yritys myös tämän puitteissa, niin kyllä asiakas varmasti tietää, kun käy minun luona. Mut tunnetaan. Ja se, että mä oon kuitenkin ollut paljon lehtien palstoilla ja julkisuudessa. Ja mä oon saanut nimeä ja ihmiset tietää minut. Kuka on Paula Koras? Koras tarjoaa myös puhelinpalvelua, joka maksaa asiakkaalle vähän yli 2 euroa minuutilta. Puhelun pituuden määrittelee asiakas. Sehän voi kestää vaikka niin kauan kuin asiakas katsoo tarpeelliseksi, että haluaa puhua. Niin, mutta yleensä palvelulinjoissa on 1,5 tuntia, jolloin se katkeaa. Mutta monet asiakkaat soittaa lisää. Kuinka kova kilpailu tällä alalla on Suomessa? Mulla ei kilpailua. Ja miksi? Koska mä pidän itteni hyvänä. Mun ei tarvitse miettiä kilpailua. Mun mielestä toiset saa kilpailla. Minä en kilpaile. Kysymykseen siitä, voiko hän ratkaista ihmisten ongelmat, vastaus tulee kuin apteekin hyllyltä. Kyllä, voin. Kuinka kannattavaa tämä työ on taloudellisesti? Minun talouspuoleen oikeastaan tämä nyt ei ole se pääasiallisin juttu. Mä olen myös antiikki- ja taideasiantuntija. Lääkäritkin tekevät joskus virheitä, mutta onko Paula Koras koskaan erehtynyt selvänäkijänä? Mun täytyy kyllä sanoa, että mä kuulen kyllä hyvin paljon myönteistä. Ei kukaan ole tullut mulle sanomaan, että sä oot puhunut ihan puppua. Entä mitä Paula Koras näki toimittajassa? Yksinäisen sielun, joka on buddhalainen. Pieleen meni.